Tervetuloa uuden videon pariin. Mä keskustelin tuossa muutamia kuukausia sitten erilaisista tavoista tienata taskurahaa kotoa käsin. Ja tälläkin videolla mun on tarkoitus keskustella sivutulojen hankkimisesta, mutta tällä kertaa keskitytään vähän isompiin ja semmoisiin juttuihin, mitkä vaatii enemmän vaivaa. Nyt kun inflaatio on ollut kovassa nousussa jo jonkin aikaa ja muun muassa polttoaineiden hinnat on noussut ihan järkyttävästi ylöspäin, niin yhä useammat ihmiset on ruvennut miettimään lisätulojen hankkimista. Ja lisätulojen hankkimiseen on tosi paljon erilaisia tapoja, ja monesti se paras tapa on löytää just sellainen juttu, mikä on sulle. Paras. Eli siis joku juttu, mikä sua kiinnostaa ja sitten lähtee tekemään siitä rahaa. Ja ensimmäisenä keskitytään just semmoisiin henkilökohtaisiin juttuihin. Mutta niin kuin lähdetään kurkkaamaan sitä aihetta, niin lyhyt muistutus vaan tähän alkuun, että pistäkää tuosta alhaalta tykkäysnappi pohjaan ja kanava tilaukseen. Ja jos kiinnostaa ilmanen osake, niin kurkkaa descriptionista löytyvä linkki Trading212 palveluun. Mutta ensimmäisenä kohtana tosiaan on se, että valjastaa oman harrastuksen tai mielenkiinnon kohteen sivutyöksi tai sivutuloksi. Tämä on nyt se kohta, missä täytyy miettiä, sitä omaa mielenkiinnon kohdetta. Eli esimerkiksi jos on hyvä ottamaan valokuvia tai vaikka videokuvaamaan, valokuvilla rahaa voi tehdä muun muassa kuvapankkien kautta, esimerkiksi Shutterstock tai muita tämmöisiä stockfoto sivustoja. Sinne voi siis laittaa erilaisia kuvia, mitä ihmiset voisit ostaa oman käyttöön. Niitä voidaan käyttää vaikka mainos mainosjutuissa tai niitä voidaan käyttää omassa blogissa. Sieltä maksetaan joitain senttejä per kuva, mutta jos on sitten taas esimerkiksi videomateriaalia, niin niistä voidaan maksaa tosi paljon enemmänkin. Siellä voi saada hyvinkin vaikka pari kymppiä jostain tietynlaisesta videosta. Mutta kuvaamisessa tosiaan esimerkiksi kuvapankit on ensimmäinen, mitä voi miettiä. Sitten toinen on erilaiset kuvauskeikat. Eli voi mennä esimerkiksi ottamaan bändeistä keikkakuvia, voi ottaa bändeistä promokuvia. Tämä on se, mitä mä esimerkiksi itse olen tehnyt, varsinkin niitä keikkakuvia on tullut tehtyä paljon. Sitten voi olla erilaisia juhlakuvia, voi olla vaikka hat tai hautajaiset tai jotain muita tämmöisiä tilaisuuksia, mistä ihmiset haluaa kuvamateriaalia, niin tällaisista voi helposti pyytää jopa, jopa monta sataa euroa, jos on vain näyttöä, että osaa ottaa hienoja kuvia. Ja sitten lisäksi muun muassa CV-kuvausta tai muuten vaan semmoisia ihmisten omakuvia. Ja tämmöisistä voi tehdä tosiaan joistain kympeistä, joihinkin sataisiin tai sitten noissa kuvapankeissa joitain senttejä vaikka yhdestä kuvamyynnistä. Mutta tällaisia tapoja löytyy tosi paljon erilaisia. Eli jos esimerkiksi kuvaaminen on sua kiinnostava juttu ja sä osaat sitä tehdä, sulta löytyy kunnon kamera, niin tämmöstä voi ja kannattaa lähteä tutkimaan. Internetistä löytyy paljon erilaisia sivustoja. Ja mä linkkaan muutaman tommosen stockfoto-sivuston tonne descriptioni jos kiinnostaa jäädä kurkkaamassa. Ja sit toinen juttu, mikä monille voi olla kiinnostavaa, on erilaiset käsityöt. Muun muassa neulominen, virkaaminen puutyöt tai jotain muuta tällaista käsityötä, mitä voisit lähteä myymään muille. Ja tässä kohtaa voisit lähteä miettimään, että millaisia tuotteita sä teet. Jos sä vaikka virkkaat lapasia tai pipoja tai jotain tällaisia, niin niitä voi helposti lähteä myymään vaikka kirppareilla, voi myydä Facebook-kirppiksellä, tori.fiissä. Ja sit jos tekee vaikka jotain vähän isompia juttuja tilaustöinä, vaikka jotain puutöitä, niin voi hyvin tehdä myös itselleen oman nettisivun. Oman nettisivun pyörittäminen ei ole nykyään ihan hirveän kallista. Mä itse käytän esimerkiksi tuommoista Joner-palvelua mun mihin sitä saastais.fi. Sivustolla linkkaan sen myös tonne descriptioniin. Se on alle 200 euroa vuodessa, kun mä maksan tuosta koko palvelusta, ja se on erittäin helppokäyttöinen ja turvallinen sivusto, ja .fi kuuluu siihen hintaan. Eli jos tekee jotain isompia tilaustöitä jota ja haluaa näyttää niinku professionaalisemmalta, niin silloin oma nettisivu voi olla myös hyvä veto. Noihin pystyy pistämään suoraan myös ostovaihtoehtoja, että ihmiset pystyy maksamaan siellä. Saa esimerkiksi Striving kautta tehtyä silleen, että ihmiset voi kortilla maksaa ja sitten sä teet sen toimittamisen sitten myöhemmin. Mutta tässäkin voi lähteä eka markkinoimaan vaikka läheisille, sit voi lähteä somesmarkkinoimaan, ja mitä enemmän niitä asiakkaita sitten löytyy, niin sitä enemmän myös ihmiset rupeaa puhumaan näistä asioista eteenpäin, jos ne tuotteet vaan on hyviä, mitä sä myyt. Ja sitten esimerkiksi sellainen juttu, mikä mua itseäni on paljon aiemmin kiinnostanut, on kulttuurihommat, erilaiset keikkojen järjestämiset ja festarihommat. Ja itellä Mä oon alkanut esimerkiksi ilmais niinku yhdistyshommista sekä festareilla talkohommista. Ja sit kun mä oon ollut kiinnostunut näistä asioista, mä oon tutustunut niihin ihmisiin siellä, niin sitä kautta mä oon päässyt sitten palkallisiin hommiin. Palkat ainakaan alkuun ei ole mitään järisyttävän isoja ja hommaa voi olla paljon, mutta tässäkin kohtaa täytyy muistaa se, että se on semmoinen juttu, mikä esimerkiksi mua on kiinnostanut tosi paljon, minkä takia mä oon halunnut tämmöistä juttua lähteä tekemään. Ja nyt useamman vuoden jälkeen mä oon tänäkin kesänä menossa festareille duuniin, ja tällä kertaa palkkio on jo isompi kuin vastuuta on tullut lisää ja hommat on mennyt hyvin aiempina vuosina. Ja tässä oli vaan niinku muutamia esimerkkejä, joka on omia mielenkiinnon kohteita ja vaan taivas on rajana siinä kohtaa, että miten voi tehdä tuloja jostain omasta mielenkiinnon kohteesta. Internetistä löytyy tosi paljon erilaisia sivustoja ja artikkeleita ja videoita siitä, että miten voi monetisoida jonkun tietyn mielenkiinnon kohteen. Ja kannattaakin tätä juttua nyt lähteä enemmän miettimään siltä kantilta, että mikä on sua kiinnostava harrastus tai tekeminen, ja sitten miettiä, että miten siitä voisi tehdä tuloja. Itse lähdin esimerkiksi tekemään tätä sisällöntuotantoa alunperin vaan semmoisena sivuhommana, mutta sitten se rupesi rullaamaan sen verran hyvin, että mä hyppäsin tosi nopeasti tähän niin kuin täyspäiväisesti, mutta alunperin oli tarkoitus tehdä vaan niin kuin pientä lisätuloa muiden töiden ohella, koska tämä on mua kiinnostava aihe, ja täällä on paljon keinoja, miten monetisoida tätä, esimerkiksi affiliate-markkinoinnilla, referral-tuloilla, voi hankkia sponsoreita, jotka maksaa könttäsummia videomainoksista, tai kaiken näköistä muuta. Näitä löytyy ihan tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja. Mutta kertokaa ihmeessä kommenteissa, että onko teille jotain tommosia sivutuloja. Jostain työn harrastuksista olisi tosi kiva kuulla, että mitä siellä mun seuraajat oikein puuhailee. Sitten toinen kohta, mikä tässä videossa tuodaan esiin, on Airbnb-vuokraaminen. Ja tämä kohta tietenkin vaatii sen, että sulla on vuokra-asunto tai oma asunto, minkä sä voit pistää vuokralle silloin, kun se on tyhjillään. Esimerkiksi itse mä oon tehnyt Airbnb-vuokraamista useampana vuotena, just kesän aikana, kun mulla on ollut muutenkin jotain kesälomareissua, että mä oon pois täältä Turusta, niin sit mä oon pistänyt täällä Turussa kämpävän vuokralle, hankkinut siihen jonkun mun läheisen auttamaan siinä vuokraamisessa, antaa ne avaimet asiakkaalle ja muuta tällaista, ja sitten maksanut hänelle sit osan niistä tuloista, koska hän on tietty hoitanut sit siinä paljon kaikkea muuta. Ja mä tein viime vuonna kaksi videota tästä RMB vuokraamisesta, että miten tommonen ilmoitus tehdään ja miten niin kuin itsellä se homma siitä sit eteni. Mä linkkaan nämä RMB videot tuohon tykkäysnapin alapuolelle, eli käy kurkkaa sieltä, jos kiinnostaa. mutta tässä esimerkiksi mä oon täällä Turun keskustassa vuokrannut asuntoja noin 60-80 euron vuorokausihinnoilla. Toi on ollut jopa vähän alhainen hinta. Se on ollut semmonen, että on saatu varmasti kaikki mahdolliset yöt menemään. Eli olisi hyvin voinut pyytää tuosta vielä muutamia, muutamia kymppejä lisää, koska asuntoon on kuitenkin aina mennyt 3-5 ihmistä. Et ei, ole, ei ole ollut pelkästään niin kahden hengen vuokraus, niin siinä kohtaa se on jo aika halpa, jos on joku viiden hengen perhekin. Mutta tässä kohtaa mutta täytyy sitten tietenkin muistaa kysyä vuokranantajan lupaa, jos sä oot vuokra-asunnossa, että sä saat tämmöistä vuokraamista tehdä. Ja sitten sen lisäksi täytyy myös tarkistaa, että ei taloyhtiöllä ole mitään sääntöjä, mikä kieltäisi tämmöisen lyhytaikaisen vuokraamisen. Tällaista Suomessa ei vielä ihan hirveästi ole, mutta Keski-Euroopassa ja Etelä-Euroopassa varsinkin on tullut tämmöisiä kieltoja. Ja kyllä mun ymmärtääkseni Suomestakin löytyy paikkoja, missä tämmöinen vuokraaminen on kielletty. Ja sitten tässä höpistä tuli vielä mieleen se, että jos sulla ei ole kämppää, mitä vuokrata Airbnbssä, niin sä voit tarjoutua olemaan muiden Airbnb-hosti. Mä en tiedä, mikä on parasta vaan löytää itselleen tämmöisiä hommia, mutta voi esimerkiksi laittaa ihan Airbnbssä niille asunnon ilmoittaneille viestiä, että hei, onko teillä tarvetta avulle tässä teidän Airbnb-vuokrauksessa. Mä voisin mielelläni auttaa siinä, että vien avaimia asiakkaille ja voin siivota sen kämpän niiden asiakkaiden jälkeen, vaihtaa lakaneet ja kaiken muun homman ja jopa ottaa sen koko homman hoitaakseksi, jos ne maksaa sulle sit osan siitä niiden saamasta voitosta. Ja tää on ehdottomasti sellainen, missä olisi mahdollisuus tehdä hyvinkin rahaa, jos vaan uskaltaa ottaa ihmisiin yhteyttä ja tarjota sitä omaa työtään. Siinä voi vaikka sopia, että ensimmäinen tehdään ilmatteessa, jos kaikki menee hyvin, niin sitten homma jatkuu ja ne maksaa sitten siitä osan sulle. Mutta taas mene, mitä itse en ole ikinä testannut, ja jos joku teistä lähtee tätä testaamaan, niin mä mielelläni kuulisin aiheesta, koska tämä rupesi olemaan aika kiinnostava ajatus nyt, kun tässä rupesin miettimään airbnb vuokrausta myös tämmöisestä näkökulmasta. Mutta tosiaan, jos rmb vuokraaminen kiinnostaa lisää, niin kurkkaa ne mun videot aiheesta tuolta alta. Ja sitten vielä kolmas juttu tähän videoon, ja tämä liittyy siihen, että hankkii itselleen jonkun osa-aikaisen työn, tai yrittää saada omasta työpaikasta enemmän palkkaa. Ja tosiaan ensimmäisenä on se, että hankkii itselleen ihan jonkun osa-aikaisen sivutyön. Et mä oon tässä nyt käynyt läpi tämmöisiä erilaisia tapoja hankkia itselleen lisätuloja, mutta on paljon myös markkinoilla semmoisia työpaikkoja, missä tarvitaan työntekijöitä vaan muutamia tunteja viikossa. Ja jos sä teet vaikka kolme tuntia viikossa töitä jossain muualla, niin tietenkin sä saat vain kolmen tunnin palkan, mikä voi olla vaikka 40 5 euroa kolmesta tunnista tai jotain tämän suuntaista, mutta se on kuitenkin 45 euroa ekstraa, mitä sä et olisi muuten saanut, ja jos sulla on aikaa tehdä kolme tuntia töitä viikossa ylimääräistä, niin minkä takia ei, jos sillä rahalle on tarvetta. Esimerkiksi itse aina välillä eksyn duunitoriin vaan selailemaan työpaikkoja, ja nytkin siellä oli Turussa ilmoitus sellaisesta työpaikasta, missä oli kahtena iltana viikossa noin kahden tunnin homma, minkä sai tehdä itsenäisesti, eli tämä meinaa sitä, että sä saat sen neljän tunnin palkan viikossa ekstrana, kun sä teet helppoa itsenäistä hommaa. Eli jos lisätulolle on tarvetta, niin kannattaa miettiä vähän omia aikatauluja ja pohtia, että olisiko siellä tilaa tämmöisille lyhyemmille osa-aikatöille. Ja jos sitten taas aikataulu on tosi tiukka ja ei ole mahdollisuus ottaa sieltä vapaa-ajasta yhtään ylimääräistä, mutta olisi tarvetta lisätuloille, niin sitten siinä kohtaa tarvii ruveta miettimään omaa palkkaa. Ja mä tiedän, että monilla ei ole mahdollisuutta vaikuttaa omaan palkkaansa ihan hirveästi, mutta tähän on muutamia juttuja, mitä kannattaa aina säännöllisin väliajoin käydä läpi. Ja ensimmäinen kohta on se, että onko sun palkkatessin mukainen. Eli jokaisella alalla on oma työehtosopimuksensa ja siellä on sitten kerrottu myös palkkaluokat. Ainakin suurimmassa osassa on kerrottu myös selkeästi se, että paljonko sun pitää saada tietyssä työtehtävässä palkkaa. Eli esimerkiksi itse mä olin ennen tätä yrittäen hommaa, niin kalusteasentajana asentajana kaluste kuljetuksessa ja se kuului muuttopalvelualan Tessin alle. Ja siellä oli Tessissä palkkaluokat sillä tavalla, että ensimmäisenä, mikä oli vähän yli 10 euroa, mitä siitä maksettiin, niin se oli semmoiset avustavat työtehtävät, mistä sinänsä kuka tahansa pärjäisi ilman, että sä oot saanut mitään koulutusta siihen hommaan. Eli siis käytännössä tuolla kalusten se meinaa sitä, että jos sä oot apukuljettajana ja kannat huonekaluja sen toisen henkilön kanssa, joka on siinä se, joka tietää enemmän siitä alasta, niin silloin sä kuulut tähän ekan palkkaluokkaan. Mutta jos sä tekemään siinä työssä yhtään enempää, esimerkiksi asentamaan jotain tuotteita, rupeat ajamaan autoa ja teet siis semmoisia asioita, minkä eteen sun on tarvinnut opetella siellä työpaikalla työtapoja, niin siinä kohtaa sä pääset siihen kakkospalkkaluokkaan. Ja esimerkiksi mä sain mun yhdelle vanhalle työkaverilleni palkan korotuksen sillä, että mä kysyin, että hei, missä palkkaluokassa sä oot, koska sun työtehtävät todellakin menee tänne kakkospalkkaluokkaan, mutta jos sä oot yhä siellä ykköspalkkaluokassa, niin sä saat kaksi euroa tunnissa vähemmän palkkaa. Ja sitten hän laittoi työpaikalle viestiä ja sieltä vastattiin, että niin, no joo, totta. Ja seuraavana päivänä hänen palkkansa oli kaksi euroa tunnissa enemmän. Ja sitten taas, jos sun palkka on tällä tavalla ihan kunnossa, niin sit voit miettiä, että olisiko sulla on mahdollisuus ottaa lisävastuuta tai vaihtaa työnkuvaa siellä sun työpaikalla, mistä olisi mahdollisuus Saada lisää palkkaa. Ja tämä on tietenkin tosi työpaikkakohtaista, että onko mahdollisuus tehdä tämmöisiä juttuja, mutta kannattaa pohtia sillä omalla työpaikalla, että olisiko siellä tarvetta semmoiselle henkilölle, joka ottaa vähän enemmän vastuuta vaikka täältä tai täältä. Ja sitten siitä tietenkin kuuluu saada lisää palkkaa, jos ottaa työpaikallaan lisää vastuuta. Mutta jos vastaus näihin on ei, ja on yhä tarvetta saada korkeampaa palkkaa, niin sitten kannattaa miettiä työpaikan vaihtoa. Nimittäin tutkimusten mukaan ne ihmiset, jotka vaihtaa työpaikkojaan muutaman vuoden välein, saa enemmän palkkaa kuin ne ihmiset, jotka pysyy samalla työpaikalla pidempään, koska siinä työpaikan vaihdon ympärillä on helpompi lähteä neuvottelemaan sitä omaa palkkaansa ylöspäin, koska sen uuden työnantajan ei tarvii tietää sun aiemman työpaikan palkkaa, ja sit sä voit vaan lähteä suoraan pyytämään sieltä enemmän palkkaa kuin mitä sulla on aiemmin maksettu siellä toisessa työpaikassa. Ja tässäkin kohtaa mä tiedän, että tämä on eri aloilla tosi erilaista, jollain aloilla on mahdollisuus saada itselleen enemmän palkkaa, ja jollain se on tosi standardisoitu, että paljonko siellä maksetaan palkkaa, mutta esimerkiksi niillä aloilla, missä mä oon ollut töissä, niin tämä on todellakin ollut mahdollista. Ja mulle kävi just tällä tavalla, että kun mä vaihdoin työpaikkaa, niin mä sain itse asiassa aika reippaankin palkankorotuksen suhteellisen nopeasti. Ja sitten lisäksi kannattaa kysellä sieltä työkavereilta heidän palkkatasoaan. Voi nimittäin olla työpaikkojen sisällä tosi isoja eroja työntekijöiden palkoissa. Ja jos sun työkaveri tekee sun kanssa samaa työtä ja on vaikka suhteellisen saman verran ollut sieltä töissä ja he saakin enemmän palkkaa, niin se on semmoinen kohta, missä voit mennä keskustelemaan pomon kanssa, että hei, mikä homma tää on, minkä takia tää kaveri saa enemmän palkkaa. Mä, vaikka me tehdään samaa hommaa ja on saman verran kokemusta. Ja tämä on esimerkiksi yksi niistä syistä, minkä takia palkka-avoimuus on mun mielestä tosi tärkeä asia ja semmoinen juttu, mitä pitäisi edistää, koska se auttaa kaikkia, että niistä palvoista puhuttais avoimesti. Mutta sellaisia lisätulojen hankkimisvinkkejä tällä kertaa. Tosiaan tällä kertaa mä halusin keskittyä enemmän tämmöisiin, mitkä vaatii enemmän vaivaa, mutta mistä voi saada sit myös isompia tuloja. Ja jos sua kiinnostaa sitten taas kuulla niitä vinkkejä, että miten tienata taskurahaa kotoa käsin ja ihan vaan vaikka kännykällä, niin klikkaa tosta se video pyörimään. Ja sano myös ihmeessä kommenteissa, jos sä haluat kolmannen osan tästä sivutuleen hankkimissarjasta. Mutta sellainen video tällä kertaa, nappaa ilmanen osake descriptionista, pistä tykkäsovipohjaan tosta alta ja kanava tilaukseen ja me nähdään ensi